Moro. Tervetuloa mukaan vähän veneelle mukaan. Mä heitän kameran tonne ulos ja käydään vähän ajelee lenkkiä tällä sunnuntairallia vähän sen. Ja tosta lähtee naapuriveneen omistaja mukaan, niin lähdetään vähän kattelemaan minkälainen keli tuolla on. Että 10 metriä sekunnissa näyttää tuuli, mutta ei se tuolla saarien välissä vielä tee mitään, että se on. Mut joo, ei muuta kuin musa täysille ja nauttikaa aallosta. Thank you.
ihan hyvä linja siihen. No, nyt on ajettu pieni lenkki tuulessa ja tuiverruksessa ja eiköhän tästä näin lähetä kotiin ja seuraava kerta onkin sitten jo melkein vene nostettava tuolta. Katsotaan miten siinä käy. No juu, sen verta tuulee ja tuivertaa tuossa laiturissa, että piti tulla tänne auton suojaan puhumaan. Kertoo teille, että siinä kaikki ja peukkuu videolle ja kanavatilaukseen, niin sitten saadaan lisää veneilyä ja traktoria. Autovideoita, kunhan vaan tässä kerkee kuvailee. Hei, seuraava kerta. Moro!